Jotenkin hän meni vaan, ei se ota sitä. No se näytti kyllä hetken, joo. Lähdetään vaan vähänkin liikkumaan, niin mä tuun tästä välistä. Mä äsken perhana katsoa, että kyllä se täytyy ottaa tuona. Joutui vaan niin huonoon kulmaan, että se ei päässyt yhtään hyppää tänne. Se tuli niin vinosta niin kuin tavallaan täältä tonne päin, että se joutui hyppää pitkälle sen takia, mutta ei mitään hätää. Hyvä kokeilu. Vaikka sä normaalisti ootkin vähän ehtiväisempi, niin siitä huolimatta niin se koira on niin nopea, että sen kanssa kannattaa olla hyvin hallussa, että se tietää myöskin vähän kauempana, mitä pitää tehdä. Yes. Hyvä. Mä sanoisin, että sun valssi tulee vielä vähän riman päällä. Sä teet valssin silloin, kun koira on riman päällä. Katsotaan, näytä se.